Tervetuloa 3. Moi-studioon. Kesä on jo tullut ja tapahtuma lähestyy. Tässä jaksossa me luomme yleissilmäyksen tapahtumapaikkaan ja myös hieman siihen ympäristöön. Lähdetään katsomaan. No niin, vaikka emme ole Tammerkosken rannalla, niin palvelut ovat lähellä. Tapahtumapaikka on 200 metriä selkäni takana. Tässä kohdalla on huoltoasema ja 100 metrin päässä tuossa on K-Market ja pankkiautomaatti. Tärkeimmät löytyy aivan vierestä. No niin, siirrytään sitten täältä huoltoasemalta tapahtumapaikalle. No niin, tässä ollaan perillä. Tuo kristillisen kouluviittasuunnassa, siellä on sali, missä itse ohjelma järjestetään. Majoitustilat, koulun luokat löytyvät samasta rakennuskompleksista. Ja tässä pihapiirissä on ne ryhmämajoitustilat, mitä aikaisemmassa videossa esittelin. Selkäni takana on päiväkoti. Ja sitten myös toinen ryhmämajoitustila on tässä kohdalla. Telttailupaikat ovat lähellä järven rantaa tuon rakennuksen takana. Käydäänpä katsomassa maisemia. No niin, tässä ollaan alueen lähemmällä rantasaunalla ja komea laituri, uimapaikka. Sitten se toinen rantasauna on tuolla niemen takana. Tässä on välissä pari uimapaikkaa. Ja saunan takana tuossa on muutamalle teltalle hyvä paikka, että kuka haluaa päästä suoraan teltalta uimaan, niin siihen teltta pystyy.
ollaan alueen toisella rantasaunalla, joka tunnetaan myös nimellä Aito Pirtti. Reilut sisätilat oleiluun ja kunnon löylyhuone saunomiseen. Näsijärven rannalla. Tässä oli viimeinen Moi-studio. Sitten nähdään Tampereella. Vielä muistuttaisin ennakkoilmoittautumista. Sillä saat alennusta hinnoista ja ennen kaikkea me saamme mitoitettua tapahtuman oikein. Oli tulija sitten suoraa tai vaikka 7 kertaa SF-ryhmän mukana. Ilmoittautumislinkki löytyy kerhon nettisivuilta ja siellä on myös ohjeet, mitenkä ilmoittautua. Mutta Tampereella tavataan. Se on moi!